saura vasta. No niin, kuten näkyy, tie on pikkusen kapeentunut. Hyvä kun auto mahtuu kulkeen tässä. Sanotaan, että tää sopii kaivon pistää, tie on kapea. Joo, mutta ei oo kyllä suora. Se täytyy myöntää. Ja katsotaan päättyykö se tuolla eessä. Päättyykö? Voi vitsi. Hei, seis. Tää väittää, että suoraan tuota jo aurattu. Me pysäytään tähän, käännetään takaisin. Ennen kuin jää jumi. Pääsikö peruuttaa? Käännä tonne oikealle. Onko siinä jotain? Eiku vasemmalle, niin. Seis. Mitä siellä on? Ja eteenpäin. Tuolle pääsee tonne ristiin. Peruuta vaan kunnolla linkkuun. Seis. Me käännetään ympäri ja takaisin seuraavat varmaan tunnin verran. Oi, kello on nyt 9. Varmaan 10 jälkeen loppuun. Veikkaan, että ollaan siinä 11 aikaan perillä, että nyt ajetaan sitten takaisin koko reittiä. Yritä tehdä U-käännös, mikäli mahdollista. Kuten kuulitte, niin navigaattori väitti, että yritä tehdä U-käännös, jos mahdollista. Niin, kuten huomaatte, ei välttämättä onnistu. Oli ehkä maailman surkein reittivalinta, mutta lepöä näyttäisi olevan vielä puolitankkia, niin eiköhän me selvitä. 30 kilsaa taaksepäin. Se oli hieno homma. Kemi. Oskari, miltä tuntuu? Täytyy sanoa, että nyt se on miestä. Eka kerran tänään. Ei voi mitään niin. Entäs Kimmo? Oliko tämä se reitti, mistä sä äiti ja iskä kastuit? Ei oo tämä. Täytyy sanoa, että ei voi mitään. Uskomatonta. Ei voi mitään että tie olisi jatkunut, mutta sitä ei ollut aurattu, niin ei uskota lähteä koittaa. Se on tämä pojille, että voi vähän kestää. Voi vähän kestää. Ja oli tyhjymellä. No oltiin vähän tyhmiä. Tätäkin pitää vaan kuinka sitä vielä sitä toista tietä sinne